Otamme ton tossa ensin. Onko sulla kaikki paartulokset? On. No niin. Meni. Just. Hieno. Ja talo. Ei ota. Hieno hei. Kuppuilista se. Jokerillako laitat? Älä loppu.Yytti hei. Hyvä. Nyt on plus. Peikka sammanko. No saat toisen mahdollisuus. No niin. Hyvä. Toinen mahdollisuus. No niin. Ääntää nyt tonne. Mene. Oli. No niin se oli. Tässä onkin vähän huono. No niin, tietysti. Jagger. Näetään tuolta. Oi. Hämääs. On kakkonen. No niin, tää on se uusi kakkonen nyt. Helppo tehdä paarikopia silloin tuonne kenttään. Tai suhteellisen helppo. Menee helposti. Tää kyllä voisi olla projekti. Tämmönen. Otti sen noin. Siikaallakin vasemmalta vammilla. Täällä ei puu. Himalla se krenkillä iso. Sitä älyttä rinnettä tuossa korin takaa. Niin. Kaakirta. Aika hyvä. Hyvä oli. Ajaksi. Ei tää on hyvä. Tässä pitää heittämisen puluihin. Mutta ei siinä niin. Niin tää kiertää sinne vanhalle kakkosen koriin. Tuossa sillä lailla. Ja asiat ei heittäisi kyllä meissä. Eikö niin? No tuolla. Ota. Mä tuun vaan taakse, mä ei häiri. No niin, anna mennä. Rinteile. Keskimältä poiskin. Antaa. Lyhyt. Rolls. Lyhkänenhän se oli vähän. Mä tiistin. Hyvä hei. Taas
pittuuttako olisi ollut 10 metriä, niin se olisi ollut siinä. Tää sit vähän kesken käynyt. No ette kun tuulla. Sieltä se vittu menee justus. Sinne. Joku on tullut kun heittää. Ai jaa. Jonna ja nää. Ne on tästä aukossa, kato ton sillan päältä. Se sullakin rollasi tuosta rintestä tänne. Ei kun se otti tähän puu. No tähän isompaa puu otti. Iika lähellä oli. Taas siihen piäsi tuolta. Otin noin 3 petäjää. Niin joku semmonen ehkä. No. Kyllä. No ei oli parempi. Kerkku. Ui. Taho. Tai aina putterilla vaan yrittää tänne risteen. Nyt ei kyllä. Ei tiedä jää sieltä tänne puolelle. Ai ai. Se on siinä mutkista vähän oikealle tiedä. Tuo koivun takaa. Mitä on tuolla oikeassa. Joo, no se on helvetin vähän heitto sitten. Sekään. Ai kun rampas kiinni, jäi puttuu. Torppas vähän jo kiinni. Ai vittu, mulla on Antsa, perkele! No, saat olla ihan ok. Ellei mä nyt oo. Perkele! Miehän sanoo, että mie heitän niin. Vittu on sopaksa putat. Tää matkana on niin paha. Ei jutsasta. Tästä voi vielä munata poki itelleen kun lähtee yrittämään. Pokihan se tulee minullekin. Älä tuo. Kori! Oi! Jees! Kyllä! Kai tuo nyt meni kilaa. Ei man. Se leikataan se osa. Haara anus putira vielä. Tässä samanlainen anus. Lähtee. Vittu kun jos kyllä Silleen etäisyyttä alkaa. Joku osettunut Vittu tekis meillä käy kaahtamassa. Koko sekunti. Siinä on sitten toi valotolppamaan. Sekunti. Juu, anna man. Hyvä heitto. Vittu se raps. Äijät sen meni tietä. Siinäkin on hyvä. Ramit on parempi. On. Tii.
On vaikea kyllä heittää annettuista laajaa. Niin. Mutta pääsee mehänkin läpi, jos se onnistuu aina hyvälle paikalle. Mando. Sieltä tulee samoille. Mene. Siinä on Mando. Siellä niinku ihan oikein vähän. Tossa on Mando. Se niin tuollahan tuo ois, mutta kun on on mulla varmaan pitempi. Meikään kohta kuvaa tän. pyörä. Nää petee heittää he. Armoi. Pakko se vaan Kokkolan riski. Läpi. Häitähän me kuvons. Se on mitään yritetään tuonne. Tuossa maalla näkyykö minun kiekkoa, jos se... Saatko sitä oksia kerrasi? Ei sua. Se on kentän pelloamista niin. Tuohan ne heitä sinne ensimmäisenä. Kälee. Vittu kun on just se. Täysillä vointajit. No niin. Ulo. Mene. Hyi, mikä säkkää. Perfect fucker. Oo, no niin. Mene! Vittu kun mani ohi. Mennäks me ekaan? Heitä vaan. Sitten tossa on just tässä oksassa. Hyvä Rami. Näkyy? Oikein puolen puussa. Niin. Siis heität kaikista paras kun heität tuonne ihan lätkille asti ja siitä sitten ylöspäin. Niin. Sinne kun pistelet niin. Ok. Taisi olla pirkkuvero heti. Ei tota ekkaa maalikylttiä, tuo mikä on tullut. Nyt kyllä niin. Nyt on hyvä. Vittu elämässä. Ei se varmaan mennyt ehkä niin pitkäksi. Vittu, mä olin kiertää se nyt tuolta mehään kautta. Menikö se No ei se sinne asti sattanut ehkä, en tiedä. Missä droppari jos meni? Se on tuolla reunassa. Kattot. Perke. Ai vittu! Voi, nyt ei kyllä on. Siitä voisi vielä pore... Ai nyt on se kyllä paljon oikein pitkä. Hyvä. Annoiko se... No niin, oikealta puolta. Oliko tää kolmella? En menneet. Oliks tää Käkrami? Onko tää parkkaloa? Näkö? Nelonen. Mihin se ampui minulla sen? Vittu, no olisin me voinut Tossa. Tossa. Me nakkasen tästä ite nopea. Ei oo minulla Mandosta ohi. Heitellään sieltä kiekon takko. Ui suota. Mennäs titanitangot tulla ulos vittu selästä. Oh. Kierrellähän se Mando sitten. Ottaako rolleria? Näyttäis vähän on. Aha, kato. Rörkkyy. Kyllä. Kyllä sitä 1 plussa pitäisi tulla. Kyllä sitä 1 plussa pitäisi tulla. Sitten heit. Tää on nelo. En minun varmaan tänne vaan. Kyllä se näytti ole. Onhan sulla se. Tää on. Hieno. Siitä yritystä jo.
vaan soppa. Sitten on lähtö hölmölle. Hyvä on. Se on siinä. On. Onneksi siellä on Ai vittu, mulla ei nyt sitä Teslaa. Tässä vanha kutoa. Vittu millä joululla meni läpi sitä. Okei. Ui. Taitaa. Tässä sitten ei. Tuo kyllä. Tuli se pois. Aika reunuilla. Niin oli joo. Vittu miten läheltä meni tuota valotaloa. Joo, niin varmaan. Kyllähän sieltäkin se joulu loppuu joskus. Jotain. No niin, kuvot syy vaan. Lämpöitä päihtelee. Härmittä. On se sen verran pitkäkäteisen. Niin. No, kaikilla on siellä kun nostelua. Kerttee kaikki. Laitetaan miekalla sinne pöpelikköön. Tää se pystyy. Kiitos. Ei taita pysyä enää pari. Tää on kyllä niin hankala. Oiko hieno Ramil. Kyllä. Tää on kyllä niin hankala muutenkin. Baari. Vittu, me ei saa tuosta heitetty edes minkälaista häää. Jakkasin vissiin tuplan tähän. No, ei se tuokaan mikään ihan hirveä. No ei se ollut, kun ei se kääntynyt yhtään lähtenyt. Ihan paska heitti. Kylläpä se onnistui. Ei yhtään lähtenyt kääntämään tuon minun heitti. Niin se meni ihan. Ihan sukkana. No otetaan tällä kierroksella ne pokit ja sitten ensi kierroksella vetää. Kunnolla. Päälle vaan rinteeseen nyt. Se on hyvä. Kyllä. Joo, se pien väliin, mutta onnistui hyvin. Tossa on toi. Tai ottaa tästä vai teille toki. Ottaan tuonne korjaa. Miinus. No mä en edes taida koota. Joo, niin ankarasti sillä. Hyvä putti. Tän lähestyminen. Ok. Pokiisit. Me voi heittää etantta. On. Sin kaikilla riittäisi. Raato siirtyy Kirkkasen johtoon.